Here come here. Korkeakosken luonnonsuojelu. Se on aika lähellä nyt. Mä en näe muuta paitaa vaan. Siinä on zoom tässä ryllessä. Kun sä painat, tässä on tää siitä sivuttain. Eikö siinä kato? Tässä ihan kamera. Tämä? Tässä. Niin, kato tälleen kun liikuttaa. Sulla ei kumpa. Let's go. Noniin, nyt näkyy. Noniin. Sitten menty. Korkean koskelle mennään tässä. Henri kattele. Joo, tullaan. Menikö se Osmo jo sinne? Meni. Hienon näköistä. Tämä on Suomen korkein koski tämä. Varo. Tänne. Tulkaa tänne. Noniin. Menikö se toi isä minnekin? Se meni tonne ylös. Tässä tää. Tori vähän. Mä haluan ajaa tosta. Se on päällä koko ajan. Here comes the greatest man in history. Ihanasti veli se oli se. Ja sieltä tulee maali. Aivan varma.